Panu, me päästään joku toinen kaveri laulaa tää seuraava kisa. Joo, kun meikäläisellähän alkaa toi ääni pikkuhiljaa loppua, niin mä ajattelin, että haluaisiko toi Roni meille vetää yhden veisun. Synttärisankari! Siis synttärisankaria ei päästä lavalta pois, jos se ei laula! Kaikki uudaan! Roni! Hirveä paine tulee tälle miehelle. Okei. No niin, joo. Mutta siis kyllä se oikeesti nyt on sillä tavalla, että... Mutta niin se menee, että me soitetaan teille yksi kappale. Joo. Mutta tosiaan niin... Joo! Siis tähän biisiinhän liittyy semmonen elämänohje, se on tän biisin nimi. Ja tää on ihan oikeesti hyvä elämänohje kelle tahansa. Katsotaan miten se menee. Roni, mikä se on se elämänohje? You better run! Tiedättekö muuten mitä? Nyt kun ruvettiin sitä viinaa juomaan tai haaveillaan siitä,